on kivaa keli täällä vanhalla Helsingin tiellä Hämeenlinnassa. Justiinsa Hämeenlinnan rajalla, kun on toi moottoritien risteys, niin siitä tänne päin oli hyvinkin tota, heti alkoi tää lumisuus. Mutta se on vaan hyvä, kun se kertoo, että ei oo suolattu ainakaan paljon. Hyvin. Näkyvyys on suorastaan erinomainen. Tätäkin tietä menee matkaan pikkusen vähemmän kuin Google Maps näyttää. Tuppaa hieman liioittelemaan niitä matka-aikoja. On aina hämäävää, kun kirkasvaloisen edellä tulee tommonen himmeempi valoinen, niin sitä ei välttämättä huomaakaan heti.